tunnistaa erilaisten vaikeiden pintojen tai alueiden, esimerkiksi pinnan kaltevuuksia, pituuksia, leikkauksia, tilavuuksia, pinta-aloja. Voidaan tuoda koordinaattipisteitä kartalle, jotta nähdään korkeusasema ja sen kyseisen pisteen tarkka koordinaatti. Mittatarkkuus sanotaan, että voi vaihdella joistakin milleistä 10-15 senttimetriä riippuen käyttötarpeesta. Tai voidaan tuoda erilaisia analyysejä sen kuvan päälle. Tässä on analysoitu rinteen kaltevuutta ja tuotu värikoordinaat tähän kuvaan. Samaten leikkausprofiileja pystytään näkemään eri kohdista karttaa. Tai voidaan tuoda tämmöisiä korkeusasema värikuvia siihen pohjalle, edelleen pituuksia tai valokuvia. Eli nyt on tultu rakennuksen päälle, mutta nämä voidaan tuoda ihan yhtä lailla soramonttuun kaupunkimalliin, mihin tahansa, kertoo, että missä on mitäkin, onko jotain vauriokohtia, missä säilytetään jotakin, kaikennäköistä tietoa sen 3D-mallin päälle. Tai nyt tässä on esitetty juurikin rakenteen halkeamia. Samaten voidaan tuoda piirustuksia, eli tässä on tuotu asemakaavapiirustukset rakennetun alueen päälle. Nähdään, miten se todellisuus suhtautuu siihen piirrettyyn maailmaan. Eli siellä on drone-kuva pohjalla ja asemakaavapiirros päällä. Ja nyt kun kuitenkin puhutaan 3D-kuvasta, niin edelleen sieltä voidaan määrittää joku alue, katsoa siitä pinta-alatiedot, tilavuustiedot, vaikka nyt tässä meluvallista. Ja edelleen, jos sinne piirretään leikkausviivoja, niin nähdään pituus sieltä matkalta, nähdään korkeimmat kohdat, rinteen jyrkkyydet, mutta myöskin nähdään leikkauksen kautta sitten matalimman ja korkeamman pisteen korkeusasemat ja tämän tyyppistä tietoa. Ja vastaavasti tämä nähdään vaikka joen penkoista tai muista tämän tyyppistä niin matalammilla olevista kohteista. Eli tavallaan niin kuin, isojen alueiden isoja alueita pystytään mallintaan ja saamaan sitä tietoa sinne suunnittelupöydälle mistä tahansa pisteestä.